Tervetuloa Äänekoskelle. Täällä on tänään työpäivä. Meillä on edessä turvakaarien päivitysprosessi ja sitten on takarengastilanteen tarkastaminen ja peiliasennus ja pellihakkaamista ja... Se voi muuta kuin peilin vaihtaa, jos haluaa. Juu, peilin voi vaihtaa, jos haluaa. Peilin voi vaihtaa, jos haluaa. Ja sitten aikalaista pikkujumppaa, mitä tuosta Karstulasta nyt jäi. Lämmintä on noin 47 astetta. Ja Hirvaskan kasellillä jättisjäätelö tuuttimaksi on 4,80. Meillä Pölkki Racingin tiimissä henkilökunnan turvallisuus on kaikista tärkeintä. Tosiaan viime kilpailun vahinkoja tässä molemmin puolen helmapaneelit on, tai nämä ovipaneelit, eli siis kulmapaneelit on tässä suoristella. Tässä on toinen peili on asennettu. Perää pitäisi vähän korjata. Ja sitten tästä näin. On tähän ruttua tullut. Kaikki pinnat on kierrossa. Ei ole suoraa pintaa. Mitkä on Santerin tunnelmat? Kohta Kempomatti laulaa. Lämpötila on noussut 45 asteeseen ja ollaan saatu, ollaan saatu oviputki paikalleen. Tuossa on yläpää ja tuossa taisteluvammoja, olkapäästä vuotaa verta. Ja vetoakselin suojakumi. Ja joutsassa ei sadan, ei tehdä pyyhkiölle tai suuttimille mitään. Ja kyllä tässä olisi tämmönen tarve. Kaljalle. Taisteluhaavoja. Jokun verran kaari ottanut nuo renkulit ja tosiaan tuo suojakumi on paskana. Sitä tässä ruvetaan vaihtamaan. On niin vitu kuuma, niin halutaan hommat äkkiä valmiiksi. Niin varmaan sitten seuraavan kerran kuvaa valmista tuotoksesta. Tervetuloa Joutsan varikolle. Täällä ollaan tunnelmissa. Yöllä on nukuttu 3 tuntia, 4 tuntia ja tänään ollaan tehty jo yksi jarruremontti. Ja vitun pitkä päivä tulossa. G-finaalin kautta pitäisi kairata eteenpäin. 3-2-3 kaaviolla. Katsotaan mitä tapahtuu. Veikkaisin, että menee ihan hyvin, mutta väsyttää tosissaan. Auto on kunnossa, miehet ovat kunnossa. Meillä on täällä uusia kameroita. Katsotaan näillä sitten, että miltä tämä vehje näyttää, miten tämä ajo sujuu. Ei tässä mitään sen kummempaa. Ollaan onnellisia. Tämä Josemorahan on ratana hyvin samantyyppinen kuin Karstula. Pitkä, vauhikas ensimmäinen mutka ja sitten pari hevosen kenkää ja ulostulo pääsuoralle. Niinpä tämmösiä nämä kaikki suomalaiset jokkisradan tyyppiset taitaa olla. Ajetaan 3-2-3 kaaviolla. Alkueristä 3 parasta semeihin, keräilystä 2 parasta semeihin ja last callista 3 parasta semeihin. G-finaaliin asti ja aina 3 parasta sieltä sitten nousee. Pitkä päivä tiedossa. Ei. Ensimmäinen lähtö on tässä, tämä on alkuerälähtö.
alkuerässä lähtö meni vähän huonosti. Ei ollut koneessa tarpeeksi kierroksia. Olisi pitänyt olla pikkusen kovemmat kierrokset, että olisi jaksanut lähteä viivasta irti. Mutta sitten hyvällä auton sijoittelulla, ajolinjavalinnoilla saa kaadattua muiden epäonne avulla itsensä neljänneksi. Tuossa oli vähän molemmilla kierroksella kakkosmutkissa oli vähän tilannetta. Auto meni aika kovassa sladikassa. Ne kopattiin siitä hienosti. Matka jatkui normaalisti. Nelosijalla sai valita itselleen ensimmäisenä lähtöpaikan keräilyeriin. Katoin linjan väärin. Otin paikan kakkosrivistä, eli kakkoslinjalta, vaikka piti ottaa sisäpuolimmainen linja. Sitten taas koneessa oli ihan liikaa kierroksia, pikkusen misukat suttas, mutta muuten ihan ok, parempi on kuin alkuerälähtö. Kakkosmutkaan pikku pusu edessä olevan kanssa, siitä sitten tuli tuolle mustavalkoiselle 850 hylky, videota katsottuna niin ei välttämättä rangaistuksen arvoinen, mutta otetaan mitä saadaan, eli tästä tuloksena kakkosia ja kohti semifinaaleja. Oma kokemattomuus lajista näkyy nyt vahvasti siinä, että en ollut missään nimessä tarpeeksi aggressiivinen keltaisen lipun jälkeen. En muistanut vaihtaa vaihetta ykköselle ja painaa kaasupolinta, vaan jäin vähän himmailemaan siihen ja pidin kakkosen sisässä. Ja siitähän nyt ei sitten taas autoliikahan mihinkään. Sama homma oli tuossa alkuerälähön tokavikan mutkan keltaisella lipulla. Mutta näistä opitaan. Jossain 141 jostain tuli mitään. Ja tässä olisi tämmönen tarve. Kaljalle. Nyt odotellaan sadetta suojassa täällä pösöissä. Kuuma. 3 vartin päästä lisää ajoja. Semit ja jonkunnäköinen finaalia kotiin. Sitten joskus 5 aikaa. Thank you.
Ensimmäinen sadelähtö koskaan oli semmoinen, mitä se olettaa saattaa. Lähtökierrokset oli hyvää, irtos viivasta hyvin. Oma laiskuus kostautui, ei tehty pyyhkiölle eikä suuttimelle mitään, niin oli taas vähän näköongelmia tuolta autosta. Ja no, siis puolispini siinä oli ihan omaa syytä. Nostin liikaa kaasua, en koskenut jarrua, en koskenut mihinkään. Ja sitten perä vaan lähti luistelemaan vesiliirtoon. Kytki ja jarru pohjaa ja ratti linkkuu ja toivoo, että auto pysyy. Ja niinhän se pysyy. Tiesin kyllä, että pysyy, mutta äkkiä ykkönen silmään kaasupohjaa ja vetoja. Sitten tuossa lopussa vilkuttelin kilpakumppanille, joka sitten lähtöviivan jälkeen spinnasi sinne oikealle pusikkoon. Sinne meni. Tältä päästiin G-finaaliin ja G-finaalin ykköspaikalle muistaakseni. Ei vittu, sehän meni ympäri. Mä katsoin, että eihän lämmöt vielä noussut. Ei. Mä mietin, kun toi on aika paljon sisässä, ettei se yllä. Ei, voin mä jättää päälle. Mitä? Voin mä jättää päälle. Ei tarvitse. On ajeltu semifinaalissa neljäs, anteeksi siis semifinaalissa toisiksi viimeinen. Pyöräytin auton ykkösmutkaan tullessa ja sitten siitä G-finaali ja G-finaalin neljäs.
3 siitä pääsee. Lähtö oli hyvä, vai oli aikaisen kakkoselle. Semifinaalilähtö oli päivän paras lähtö, mutta sitten tosiaan tapahtui tosi paljon sairaita asioita siinä lähdössä. Nyt 105 pitää ottaa 2-3 tuntia, että saa pakata kamat ja lähtee. Tämmöstä tänään.